Tänään on 13. joulukuuta 2024. Ollaan Eilan luona käymässä. Ja Eilalla on semmoinen pienen ihmisen taistelu suurta jättiläistä vastaan, joka on kestänyt vuosikymmeniä jo. Ja jotenkin tuntuu, että hänen tilanne menee aina vaan pahemmaksi, aina vaan painetaan ahtaammalle. Ja tänään me annetaan Eilalle itselleen puheenvuoro. Hyvä. Joo, terve vaan kaikille. Joo, Kirsillä oli iso sana, mutta ehkä tämä onkin aika iso asia. Ja sekin on totta, että olla niin kuin tähän teollisuuteen, mitä täällä on, niin se on tietysti meitä paikallisia kohdellut aika kaltoin. Ja siihen mulla olikin semmoinen ajatus, että olin tässä ajatellut, että mun mielestä meidän päättäjät voisis ihan itsekseen men peilin eteen ja kysy ihan rehellisesti itselläsi, jos ei niin kuin julkisuudessa kehtaa, niin vaikka yksiksessä men peilin eteen ja kysy, että kuka meidän tätä kunta nykyään johtaa, että missä suurin määräysvalta tulee, että voisi sanoa se vanhan viisauden, että sen lauluja laulat, kenen leipää syöt. Mun mielestä aika pitkälti tässä taitaa pitää paikkansa. Mutta mä luen nyt tämmöisen tekstin, mikä on venunut tässä aika pitkäksikin, mutta toivottavasti joku jaksa kuunnella edes osan kappaleen. Niin, sä olet purkanut sydäntä siihen. Niin. Tuska sisimmässäni kuplii ja pulppua. Ryöpsähtää hallitsemattomasti yli suojavallien ja katastrofikynnykseni. Kun suojaraja on taas totaalisesti ylitetty ja väkivalloin rikki revitty ja murrettu, herää sisimmässäni epätoivo ja raivo. Pelasta tuskainen sielusi, pelasta. Tietä koskevassa palaverissa tunnottomat naamiot katsoivat ylimielisesti ja vähättelivät. Piirsivät toimistoissaan kartalle viivan sieluni päälle ja päättivät sen tuhota. Kipuni oli sanoin kuvaamaton. Sanoivat, ettei siellä ole mitään menetettävää, ei mitään arvokasta, ei mitään, jota ei voisi jyrätä asfalttitien alle. Ei millekään yhtään haittaa. Minne menee se ilves pentuineen, rekkakone ruhjoo alleen. Ei kanna päättäjien korviin pienen hippiäisen hento ääni, joka kuusikossa hiljaa soi. Ei oksalla keikkuvan hömötiäisen laulu, naavapesässään torkkuvan liito-oravan uni. Viheltääkö pyy turhaan haikeana puolisoaan? Mikä luomakunnan kuningas ihminen luulee olevansa, että se saa tulla ja tuhota ikiaikaisen hirven, ketun, muurahaisen ja kaikkien metsäneläinten kulkureitit? Nehän olivat täällä ensin, asuttivat tämän metsän. Rakensivat tiensä ja polkunsa saastuttamatta ja rikkomatta luontoa. Tämä metsä on ikiajoista saakka ollut niin monen metsän eläimen koti ja turva. Satoja vuosia on paikallaan seissyt valtavien kuusien suojassa harmaa hirsilato, kätkien sylinsä niityn tuoksuvan heinän. Viivan piirsivät tämän kelottuneen vanhuksen päälle. Vaan minä suren jokaista sammalta, metsätähteä, vanhaa viisasta ikikuusta. Kaikki nämä huutavat äänekkäästi apuani, vaan miten minä sen viivan pois kumitan. Metsä on hajotetulle, jo ennestään rikkirevitylle rauhan tyyssi ja voimavara, menetetyn poikani sielun polkujen reitti. Aamukaste odelmalla, hankien kimallus, punainen puolukka,
syksyn keltainen lehti, keväinen hento sinivuokko, kaikki menneet sukupolvet, karjan hakamaat, halla-aamujen lehmien kutsuhuutojen kaiku. Metsäniityllä hikipisara ja kylmä, raikas lähdevesi, elämän ja sukupolvien rakkaat muistot. Metsä on suojissaan sukupolvet kantanut läpi sotien ja puutteen, tuonut leipää, lämpöä ja turvaa. Ne, jotka päätöksiä tekevät, eivät näitä sokeilla silmillään ja sieluillaan näe. Ei sinne mahtunut maamme rahavaikeudet, huoltovarmuus ja ilmastonmuutos. Vaakakupissa tärkeämpää ahneelle ihmiselle on muutaman minuutin lyhyempi ajoralli läpi raiskatun luonnon. Kuuliko kukaan, miten lasinsirut putosivat räsähtäen ja polttavina lattialle? Luulen, että he, jotka pellon raataen raivasivat, ja nääntyneet nälkäiset suut sen kultaviljalla ruokkivat, he sen kyllä kuulivat. Todella koskettava. No, jotain päälmäisiä ajatuksia. Kyllä. Ja kun mä olin mukana siellä kokouksessa, niin mä todella tiedän, kun sä sanot, että ne oli ylimielisiä. Kyllä, joo. Joo, näin on. Et se on mun mielestä niin kun, tämä nykymaailma, niin se on kaksinaismoralismi. Tämä, et toisaalta puhutaan niin kun luonnon säästämisestä ja niin kuin Eurajoen kunnastakin, että ruveta menemään kohti hiilineutraaliutta ja tämmöistä. Ja toisen kautta niin kuin se niin kuin kätketään nämä niin kuin tämmöisen nimikkeen alle nämä tämmöiset päätökset, mitkä on niin kuin oikeastaan, jos niitä tarkemmin tutkii, niin ne on ihan päinvastaisia. Täyttä tuhoa. Niin, kyllä. Kyllä. Niin kun, ja sitten niin tämmöiset tiehankkeetkin, niin jos puhutaan nyt jo niin kun tien korjaamisveloista, niin Suomessa mikä on miljardiluokkaa. Ja tuolla syrjäseuduilla varsinkin niin ajellaan siis todella huonoilta teillä, niin kuin autohajo, ja sitten se on jo se huoltovarmuuskysymys, että pääseksiin, että esimerkiksi nyt on jo semmoisia teitä ja siltoja, mihin ei niin kuin raskas kalusto edes pääse enää. Että ajattelee, että jos tulee tulipalo tai mikä konfliktitilanne tahtos, niin se on järkyttävää, että niihin ei edes pääse. Kyllä. Ajamahan. Ja sitten tämä ilmastonmuutos, mitä nytkin on koettu, tämmöisen rankkasatta ja tulva ja muut, niin ne ennestäs rapistuttaa siis kiihtyvällä vauhdilla näitä teitä. Ja niihin ei päästä ja sitten ajattelee, että ne ihmiset siellä sitten tehdään tämän tommosia, suunnitellaan tekevässä tuommoisia kauhean mittavia tiehankkeita. Ja se, että sitten kun ne maksaa paljon ja niihin menee rahaa ja sitten ne täytyy myös pystyä sitten huoltamaan sen jälkeen, kun ne on tehty. Kyllä. Me voidaan pysäyttää nyt tähän. Elikkä Mä oon ymmärtänyt, että teillä on ollut tätä tieahdinkoa aikaisemminkin, että teidän maasto on jo lohkassut tietä. Eli salama iskee aina samaan kohtaan uudestaan. Joo, siitä on vuosia aika silloin, kun tätä taas kerran laitettiin tätä tietä, niin esimerkiksi Suuresraumassa on toimittaja kirjoittanut sillä lailla, että me niin kuin, hän on sitä mieltä kirjoituksessaan, että me niin kuin ilman ansiota me saadaan niin kuin hyvä tie. Mutta kuinka moni meistä on pyytänyt sitä, että meidän maitten ja pihojen ja muiden läpi tulisi tie. Mä uskon sen, että meillä riittänyt se, mikä tässä on ollut joskus ennen se idyllinen hieno soratie ja se liikennemäärä. Et kyllä niin kuin on ainakin mekin olla henkilökohtaisesti meidän tilalla, niin on menty jo läpi mettien ja peltojen ja pihan ja nämä viivaa on ollut ihan meidän ikkunan alla jo ennen, ja aina saattu tapella, että rakennuksen ja piha säilyisi ja paljon on
on alueet mennyt ja ne korvaukset, mitä niissä on, niin ne on niin mitättömiä, että siinä puhutaan niin pienistä euromääristä, että rahaa näitä ei niin kuin kukkan korvaa. Ja nythän he pilkkoivat ja viimeiset maat. Kyllä, joo. Ja sitten niin semmoisen alueen vielä, sit, mitä on niin kuin, mikä on niin kuin edellisissä tiehankkeissa niin katsottu, että ne on kulttuurihistoriallisesti arvokkaita. Ja sitten se, niin kuin se tarkinkin kallio-alue, mikä on katsottu, että se on arvokas, niin että se pitää säilyttää, niin ei se kallioalue siitä edellisestä kerrasta muuttuu miksikään. Että se on ihan edelleenkin ihan arvokas vieläkin. Ja kyllä se niin kun yleensä tämä tiehanke, niin mä en ymmärrä sitä, että minkä siellä lukee siellä ympäristövaikutuksessa, että ja näin se parantaa niin kun viljelijöiden kannalta niin maankäyttö, niin mä en sitä kyllä todellakaan ymmärrä, että jos metä ja pellon pirstaloida ihan pieniksi tilkuiksi ja kappaleiksi, niin millä se siitä paranee. Ja sit nämä on yleisesti ottaen nämä tiehankkeen ja tämmöisen suuren hankkeen, niin nämä ympäristövaikutuksen, niin ei kukka voi nähdä tulevaisuuteen sitä, mikä on aivan varma fakta totta, että ne vaikutukset, niin ne on todella moninkertaiset, ne kertaantuu sieltä. Kyllä. Ja ei koskaan ikinä milloinkaan voida niitä tuhoja sitten enää palauttaa, mitkä on tehty. Ei. Ne parantaa ja kehittää ja ne semmoiset sanat, niin ne on vaan pelkkää kultausta siihen päälle, Joo. että ihmiset katsoo, että kiiltääpä kauniisti. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Ja kuitenkin nyt puhutaan kauheasti just, että näistä ennallistamisasetukset tulee, että tarvitsisi niinku ennallistaa Suomessakin luonto, että Suomelta tulee monen miljardin kustannuksessa siitä, että joudutaan näitä hiilinieluja korvaamaan. Ja sitten tämä ennallistaminen tulee maksamaan monta miljardia, ja vuosittainkin, niin mä en ymmärrä, että minkä tämmöisissä hankkeissa, mikä ei ole edes välttämättömiä tarpeellisia, niin niiden kanssa tuhotaan sitä luontoa ja kulutetaan Suomen vähivaroja siihen. Ja sitten on tehty niitä tutkimustuloksia, kuinka paljon niin kun luontoarvot ja tämmöinen luonto vaikuttaa ihmisten sekä fyysiseen että psyykkiseen terveyteen. Ja enemmän puhutaan niin kun kaupunkialueilla nyt niin puistoluonnosta ja luonnon säilyttämisestä. Ja niitä viherrytetään ja muut, mutta sitten ei huomatakaan, että tämän maaseudulla niin meiltä tulee ne nyt enenemässä määrin niitä haittoja. Liikennet ja sähkölinjoja ja näitä kaikki tehtaita saastutetaan vesistöjä ja luonto. Ja täällä ei ole niin kuin väestö ehkä edes havahtunut siihen tosiasiaan. Niin kuin ajatellaan, että kyllä täällä niitä metti riittää ja tällä, mutta esimerkiksi tämä meidän alue tässä, niin tämä on jo hyvin pirstaloitunut. Ja enemmän ihmiset tuntuu, että ne on huolissaan, että jääkö autotalli kenties tie alle. Se ajatus harhautuu jotenkin siitä kokonaisuudesta helposti. Joo, mutta kyllä mä ajattelisin niin kuin tätä Eurajoen kuntakin sillä lailla, että kuka niin kuin haluaa muuttaa tänne niin kuin, ja kasvattaa lapsiaan ja perheitään. Jos niin kuin tarkemmin tätä niin kuin ajattelee tätä kuntaa ja mitä kaikkea täällä on ja mitä on suunnitteilla, niin korvaako se yksistään sen, että sä saisit niin kuin ehkä pieneksi aikaa epävarman työpaikan? Niin onko se sun lapsillesi ja tulevaisuudessa se hyvä kasvuympäristö? Se yksi työpaikka ei ole mikään perustelu siihen, ja kuitenkin nykyään
niin ne on, ei se ole enää niin kuin joskus, että sä olet sit siinä niin kuin maailmantappiin saakka. Ne on, ja rakennusaikaan, kun rakennetaan jotain uutta teollisuutta, niin se on ehkä sen pienen ajan. Millaisia vastauksia sä olet saanut, kun sä oot ollut kuntaa yhteydessä? No esimerkiksi sillä mulla on sanottu näitä arvioita, että mikä olisi niin kuin tässä Olkiluodon tielläkin, niin liikennemäärä arvio vuonna 2050. Ja mun mielestä se on aika utopistista ruveta puhumaan vuodesta 2050. Meillä ei todellakaan ole sitä kristallipalloa meillä kellään, että me nähdäisi siihen vuoteen saakka. Ja kuitenkin tämä maapallon kantokyky on jo niin ylitetty ja tämä ilmastonmuutoskin niin suuri, että liikennemäärien on joka tapauksessa vähennyttävä. Ja sitten jos tulee, nyt kun suunnitellaan näitä liikenteessä ja tiehen näitä veroja ja kaikki, niin mä olettaisin, että kyllä täytyy ruveta enemmän käyttämään joukkoliikennettä ja muut. Että tämä liikenteen kasvaminen ei voi jatkua vuoteen 2050 näin rajusti. Eikä tuon Olkiluodon kärkeen kellään ole niin paljon asiaa. Ei ole. Oletko sä ollut Rambolliin yhteydessä sen jälkeen, kun oli se kokous? En ole kyllä ollut. Siellä luvattiin niin kuin jotain korvauksia ja tämmöisiä. Ja joku luulee, että saa kauhean korvauksia, mutta... Ja tiedottaakin he on luvannut, mutta ei ole mitään kuulunut. Joo, ei kuulu. Että kyllä tämä semmoista hyvin semmoista hämärää ja semmoista tämä on. Ja sitten niin kun ne, kun näistä asioista päättää, niin koska kuitenkin puhutaan meidän omaisuudesta ja meidän tulevaisuudesta ja meidän kaikkienkin tulevaisuudesta. Mun mielestä ne, kun on ollut tätä asiaa hyväksymässä ja päättämässä, niin niiden tarvitsisi kaikkien tulla julkisuuteen ja esittää se oma kanta ja selittää tämän asian, että miksi he ovat tätä mieltä ja perustella se, että tämä on just hyvä näin. Kerran mulla on jotenkin sen epäilys, että onko se vaan semmoinen, että jostain täältä tulee ylemmältä taholta semmoinen semmoinen päätös, että tämä on hieno ja sitten se on kuminut ja mikä lyödä ja se päätös on sinetöity. Niin se on, että kukaan ei ole sitä oikeat vastuut siitä asiasta. Ei ota. Eikä ne ylemmät tahot, mistä se käsky käy. Joo, ja sitten on varmaan paljon sitä, että ei näihin asioihin valitettavasti edes lailles perehdytä ja ajatella sitä asiaa edes loppussaan. Että mikä se on se tulevaisuus. Olisiko hyvä, että sä kertoisit nyt niitä perusteluja, mitä sä oot antanut sinne päättäjätahoille? Joo, olisiko mulla jotain oikein? Sulla oli siellä hyvin vahvoja puheenvuoroja siellä kokouksessakin silloin. Että tuntui, että ne suorastaankin niin menetti kaiken halus keskustella ihmisten kanssa, kun he kuuntelisivat. No esimerkiksi, jos nyt esimerkiksi Matsu Jyräkosken avoimilta Facebook-sivuilta löytyy jotain, esimerkiksi se meidän luontokartoitusselvitys, että niin kuin meidänkin metän kohdalta sitä pitäisi suojelemaan luonnonsuojelulaki, metsäsuojelulaki ja vesisuojelulaki. Et niin kuin ihmettelen, että niin kuin muit niin kuin käsketään, että me joudutaan niin kuin pitämään laista kiinni ja lait määräävät meitä, mutta kaikilla laki ei ole sama. Ei olekaan. Ja paljon pienemmistä asioistakin pidetään, että on ympäristörikos. Kyllä. Se on ihmeellistä. Ja tuossa tämänkin
olen niin vanhoista kartoistakin katsonut näitä alueita, niin vanhempi kartoi, mitä netistä löytyy tältä alueelta, niin on vuodelta 1903 ja siellä ovat ne silloin jo ne pelloja ja ne laroja ja ne kaikki samalla paikalle. Mun mielestä voidaan kyllä puhua jo ihan hyvä syys niin kulttuurihistoriallisesti. Kyllä. Ja sitten niin sit taas täällä Kasitien toisella puolella, kun ajatellaan, että siellä on kaikki muinaisjäännöksiä ja kaikki, niin kyllä kun tiet rakennetaan niiden lähellä, niin kyllä se voi sanoa, että kyllä ne on menetetty, ne alueet. En tiedä millainen nämä ennallistamisasetuksessa sun muu pitävä paikkas sitten. Ja sitten niin kun mä ajattelisin sillä lailla, että tämä nykymaailman tilanne, kun on tämmöinen, niin tuollakin, kun siellä on niitä lähteitä ja niitä, mistä on ihmisen ottanut niin kun käyttövetensä ja niin kuin meilläkin on vielä oma kaivo ja muut, niin mun mielestä se on ehdottomasti sitä huoltovarmuutta, että nämä vesistöt säilyisivät puhtaan ja muut. Ja siellä on soita, miksi sitten niin kun tietysti hajotettaisiin ja tie menisi siitä läpitte, niin siitä tulee hiilidioksidipäästöjä ja ravinteet huuhtoutuu vesistöihin ja näitä, että miksei näitä niin huomioida ollenkaan. Ehkä se pohjasynti on niin paha se, mitä tuo ydinvoimalla on tehnyt luonnolla alkaen. Niin. Sen jälkeen menee heidän kannalta kivuttomasti jo kaikki muu siihen päälle. Niin. Mutta sen lauluja laulat, kenen leipää syöt. Kyllä. Näin se valitettavasti on. Mutta. Ja se, tämä tieasia on muutenkin sillä lailla, että kun siinä verota siihen turvallisuuteen, niin ensinnäkin niin kun koulun kannalta, niin jos se muutama vuosi takaisin, kun tämä juuri laitettiin tämä tie, niin katsottiin, että silloin vaikka oli 3 rakennettiin, niin se riitti silloin. Silloin liikenne oli suurimmillaan. Silloin liikenne oli suurimmillaan, niin tehtiin pyörätie ja koulun alikulku. Nyt kun on liikenne vähentynyt, niin minkä tähden täytyy tehdä, kun tavallaan niin kun, jos kartalta katsotaan, niin ensinnäkin se on niin, että kuinka kauan Lapion koulu säilyy. Se ei ole kertaalleen, meinattiin muuttaa asuntoalueella, että sen pitsin tehdä niin kun uusi koulu. Ja nyt kun kouluja lakkautetaan muutenkin, niin kuinka kauan meillä on Lapioin koulu, että kaikki siirretään keskustan kouluun. Ja sitten tämä koulu tulisi nyt tavallaan 4 tien keskelle, jos tämä hanke toteutuu. Kun tämä nykyinen Olkiluodon tie säilyi kuitenkin ja sitten tulisi toisella puolella Olkiluodon tie ja sitten on Kasitie ja yksityistie vielä ne siinä, niin se tulisi ihan teitten keskellä. Ja sitten kun sanotaan, että verotaan, että tämä kylä säilyisi rauhallisempaan, tähän jää kuitenkin tämä tie. Ja sitten ton, mihin se tie nyt tulisi, niin siihen on rakentanut nuori perheitä, uusi taloi. Ja siellä on lapsi ja muut. Niin onko se sitten turvallista, että se siirretään se tie niin kuin näiden ja reilu, että se tehdään niiden viereen se uusi tie, kuka on rakentanut sitä varten, että niillä olisi, ne saa siellä rauhassa ja niillä tulisi se yksityistie vaan pitkin, niin kuin heidän lapset käy tätä koulua. Oletko sä keskustellut sen alueen ihmisten kanssa? En ole keskustellut kyllä. Niin, että saisiko heistä siihen myöskin sulla tukea? Niin. Joo, mutta mä uskon silti, että
tässä tiehankkeessa niin ei ole monenkaan tullut sitä loppujen lopuksi ihan tarkkaan ajatella ja sitä niin kuin kartastakin katsoa ja sitä ensinnäkin, että kuin lähellä se tulisi tätä uutta asutusta ja sitten se, että sitä korkeuskäyrää, että kuin ylös se tie tulee. Että se tulee todella ylös. Ja sitten kun tästä puusto kaaretaan, niin se nilkkukin jäävä nyt sitten niin kahden tien väliin tämä väestö, niin niiltä tulee se meluhaittakin ja sitten kaikki muun liikenteen päästö, niin ne tulee olemaan niin kuin melkoiset. Et onko sitä tullut niin kuin monenkaan ajateltu sitä asiaa? Eihän ihmiset osaa tuommoisia ajatella ennen kuin se on edessä tilanne. Niin mutta sitten kun tie on rakennettu, niin se on sitten se on sitten, joo. Ja kuitenkin mä en sano sitä väitä, että tämä nykyinenkään tie olisi niin kuin, etteikö siitä olisi haittaa, meluhaittaa ja muut haittaa, mutta tämä kuitenkin, kun tämä monet taistelut tässä on käyty ja tämä tie on tähän tehty, niin mun mielestä se on pienempi haitta kuin se, että tehdään taas uusi tie. On se. Kun tämä tie ei häviäisi tästä kuitenkaan mihinkään. Ei se häviä. Ja ihan niin kuin rahallisesti ja muutenkin ja ihan sitä luontoa ajatellen ja sitä niin kuin, että me niin kuin eläimet ja me ihmiset, niin kyllä me tarvitaan sitä luontoa. Niin. Ja tuossa on lähellä tuolla on isot sähkölinjat, mitä suunnitellaan yhä levennettävä. Ja sitten on tie, niin se tulee niin pirstaloituneeksi tuo mettäalue. Niin. Nehän on nyt jo ihan hirveän leveitä ne sähkölinjat. Ne on. Aikooko he tehdä siihen uuden linjaston vielä vai mikä? Kyllä se on musta suunniteltu ja se on tosi valtava se metrimäärä. Se tuplaa sen ilmeisesti. Niin, metrimäärä mitä siinä täytyy olla ja se on ihan selvä asia, että nyt kun nämä myrskyn mitä on ollut, niin kyllä puuta kaatuu niin paljon, että kyllä puuta sitten tiestä tai sähkölinjasta, niin kyllä ne turvarajat täytyy olla todella kauheat, mittavat, että ei siinä kyllä paljon puustoa jää kyllä. Paljonko sä tiesit siitä ja paljonko Eurajoella muuten tiedotettiin, kun se romahti se linja ihan myrskyllä? Ei ole kyllä paljon varmaan tiedotettu, että oikeastaan mäkin luin siitä niin kuin enemmän tuolta niin kuin valtakunnan muista medioista enemmän kuin itse varmaan enemmän kuin mitä siitä Eurajoella puhuttiin. Se nyt on niin valtava hengenvaarallinen tilanne. Oli. Eikä siinä ollut syyn puusta. Juu, ei ole. Siinä peti omat kannatin rakentaa. Joo, kyllä se on kyllä tosi vaarallista. Et sitä mä en sano, että jos niin kun pistetään sähkölinjoja niin kun maahan, niin on siinä ja oma haasteesi. Ja ainahan ne linjat myös vuotaa sitä sähköä, että se magneettikenttä on siinä joka tapauksessa. No, mutta siinäkin lunastetaan sitä maat ihmisiltä isot määrät. Kyllä joo. Se pitää paikkansa, joo. Että oli niin tai näin, niin haitta tulee maanomistajille ja yleisesti paikallisille ihmisille ja eläimille. Koko luonnolle. Kyllä. Tähän liittyen mä näinkin semmoisen, että tämän hallituksen pitäisi käsitellä tätä maakorvauslakia uudistaa sitä. Ja nehän sano heti, että se tulee liian kalliiksi, että ei voi. Joo. Se maa täytyy ikään kuin rosvot ihmisille. Joo, kyllä näin on tietysti. Nyt on näitä kaikki hankkeet niin paljon ja siitähän olet, että sitä ja vähennetään sitä
että nämä eri järjestöt, tai nykyavailla, että nämä järjestöt ja näin, että ne ei saa niin kuin tehdä näistä hankkeista niin kuin valituksia. Että se, oliko se nyt alta 200 hehtaarin hankkeista, kun puhutaan, niin ei saisi siis edes tehdä mitään valituksia, niin se on kyllä, niin ei saisi olla sen tähden, kun kerran jos joku luonnonsuojelujärjestö tai joku enemmän paneutuu näihin haittoihin, kun esimerkiksi tavallinen kansalainen, niin kyllä mun mielestä näiden järjestöjen täytyisi säilyttää se valitusoikeus. Onko se päätös vielä tekeillä vai onko se lopullinen se tientekopäätös? Onko sinulla tietoa? Ei se vielä ole. Eli se on vielä vireillä? On vireillä, joo. Mitä sä haluaisit sanoa nyt kaikille ihmisille siitä, että millainen sun vastalauseesi olisi tähän tiehen? Mä pyyräisin, että ihmiset heräisivät siihen että siihen kuinka paljon me menetetään niin kuin luontoa ja se just se kuin niin kuin peruuttamattomia nämä päätökset on. Niin on. Ja tämä ihmisten, tämän kaiken kaltainen kuluttaminen ja ahneus, niin avaa ihmisten silmä aukkeisi ja ne niin kuin näkisivät ja ymmärtäisivät se ja jos niin kuin hiukkaakaan kiinnostaa asia, niin perehtyisivät, että jääkö meillä niin kuin ihmisillä pian niin kuin tämmöistä ehjää luontoa esimerkiksi muu kuin joku kansallispuistot tai tämmöiset, missä saadaan käydä katsomassa sitä jotain vanhaa puutta, jotain. Ne kaikki on niin pirstaloituneita ja se on niin kuin kertakaikkisen naurettavaa jotain tälläkin niin kuin alueella, missä on niin kuin liito-oraviakin, että siinä pistetään jotain semmoisia tosi typerän näköisiä tolppisia, missä ne mukaan pääsisi liikkumaan. Oravakoulussa ei taida opettaa tolppia oikeat käyttöön. Joo, se saattaa olla, että ei että kyllä niin kuin, ja tossakin kun syytetään yleensä niin kuin puuston hävityksestä niin kuin metsätaloutta. Mutta onko siitä kukaan tutkinut, kuinka paljon nykyään tämmöisen teollisen rakentamisen ja kaiken infran alle jää sitä luontoa. Sitä luontoa. Ja kuitenkin niin kun, en mä sano, että mun mielestä olisi niin kun avohakku, että se olisi nyt, ja laikuttaminen olisi fine, mutta siihen kuitenkin noin periaatteessa ainakin siihen tulee se metsä takaisin. Niin, nimenomaan, että siinä on vielä luonnolla mahdollisuus. Niin joo, mutta tämä nykyrakentaminen, niin se on ikuisesti hävitetty. On. Mä uskon, että tähän videoon niin Arto liittää semmoisen oma analyysis, koska tässähän on se, mikä ei meille näy, eikä näy ihmisillä täällä. Että joku syy siinä on, että jotain sitä tiet pitkin silloin kuljetetaan. Ja mä uskon, että jos sul sopii, niin Arto pistää analyysiä siitä vielä tähän samaan. Tässä puhutaan nyt semmoisesta tiehankkeesta, missä on tarkoitus tehdä rinnakkaisteitä sekä E8-tien Rauman ja Lapioen välillä, Lapioen ja Olkiluodon välillä. Siinä on tarkoitus yksiselitteisesti tehdä TVOn ja Rauman sataman välille uusi rinnakkaistejärjestelmä, eikä satamasta Lakarin alueelle, missä on TVOn varastotoimintaa. Ja satamaan nyt oli tässä tarkoitus tuoda sitten kansainvälisiä ydinjätteitä. Tästä hankkeesta on jo
muun muassa Pasanen suora ilmoittanut, että tämmöisiä tarvitsee ruveta tekemään. Siis niin kuin Pasanen oli tämä henkilö, mikä välitti tätä tietoa, että tämmöisiä hankkeita on ydinvoimateollisuudessa Suomessa olemassa. Eikä kun urani loppui, Talvivaara on nyt tarkoitus kaksinkertaista se pinta-ala heti kättelyssä ja niitä tehdä uusia uranikaivoksia paljon, niin nyt ne joutuvat korvaamaan sitten tätä Venäjältä ei enää tulevaa, niin helposti tulevaa ydinpolttoainetta MOX-polttoaineella, kierrätysplutoniumilla, mikä on 1000 kertaa vaarallisempaa kuin tämä nykyinen, tai siis tämä alkuperäinen polttoaine, tämä urani 235. Tässä on tarkoitus nimenomaan muuttaa koko ydinvoimateollisuuden painopistettä. Nythän se on kokonaan 100% venäläisten hallussa. Ja nyt sitten, kun Putin on löynyt rajattukkoon, niin on tarkoitus tuoda sitten tätä Ranskasta, Saksasta, Euroopasta, Amerikasta, ympäri maailmaa. Nyt varsinkin, kun Suomi on NATO-jäsen, niin nyt saadaan kaikkialta sitten Japania myöten joka puolelta tuotua tätä ydinteollisuudelle mieluista ydinjätettä. Olkiluoton Posiva-alueellahan on nyt sitten jo maailman ensimmäinen ja ainoa ydinjätteen hyväksytty kaatopaikka, minkä statusta sitten halutaan jyrkästi nostaa. Ja siihen tarvitaan tämä tiehanke. Ja nyt on tarkoitus sitten rakentaa tähän Olkiluodon E8-tien välille 100 000 hehtaaria kokoinen ydinjätteen jälleenkäsittelylaitos. Muun muassa TV-johtaja Pertti Simola sanoi, että tämmöinen hanke on pakko tehdä, koska muuten Euroopan ydinvoimalat pysähtyy ilman ydinpolttoainetta. 2008 uranikaivostoiminta lopahti kokonaan. Muun muassa Euroopan suljet yli 70 kaivosta. Urani oli loppunut. On pakko kehittää, TV on tulkinnan mukaan. On pakko kehittää uutta tapaa tehdä ydinpolttoainetta. Ja tämä, mitä tässä Eila esittää, tämä tiehanke on keskeinen siinä. Ja siinä on tarkoitus sitten keskittää tämä Lakari-alueelle valtavat. Sieltä on varattu jatkuvasti lisää kenttäaluetta ydinjätteen säilytyslogistiikkaa varten. Posiva on tarkoitus laajentaa tosiaankin valtavasti tänne itäänpäin. Sieltä Olkiluodosaaresta Eurajoa-alueet on tarkoitus Lapioki, Linnamaa. Näitä alueita tyhjennetään pelkästään vaan erityiskäyttöä varten. Käytännössä Eurajoa-alue, ehkä Kirkonkylä ja Olkiluoto lukuun ottamatta muutetaan pelkästään vaan ydinjätteen tunkioksi. Aivan sekopäisiä hankkeita ja nämä on ehdottomasti niin kuin huomioitava tässä hommassa, että ydinvoimateollisuus haluaa ainakin, mitä Pertti Simola TV on pääjohtaja silloin sanoi, ainakin 3 jättimäistä ydinjätteen läjitys, jälleenkäsittely ja käsittelykeskusta. Silloin puhuttiin Olkiluodosta pääkohteena. Sitten olisi silloin oli puhe nimenomaan Fennovoima-alue, mikä on edelleenkin olemassa siellä. Ja sitten on nimenomaan tämä myöskin vielä sitten siinä Askola-Loviisa-aluetta sinne jonnekin olisi pistetty. Askolahan jo suunniteltiin, että esimerkiksi Porvoon kaupunki, MTV:ssä julistettiin, että Porvoon kaupunki täytyy kaivaa kokonaan pois, että saadaan uranikaivoksia ja toimintakeskuksia sinnekin. Tämä kaikki Humppila-alueella on tarkoitus tehdä valtava jättimäinen lentokenttä, mihin sitten NATO toisi näitä ydinohjuksia ja muita huollettavaksi ja jälleen kierrätettäväksi huolintakeskukseksi. Todella röyhkeitä hankkeita. Annetaan vielä vähän loppupuheenvuorota se Eilalle ja Kirsille.
mä voin joskus myöhemminkin tulla teiltä tai tehdä Ruurestasi, jos mulla tulee jotain. Oikein tärkeä asia, Niin, kyllä. niin jos mulla tulee joku semmoinen, tästä kun mä parannun, niin seuraava on joku yletön raivon puska. Niin. Joo, jos otetaan ihan tervetulleen vastaan. Joo. Saat tilaa kyllä Joo, sille. kyllä. Että mä oletankin, että mulla tulee näitä. Ja sit mulla on vielä noita juttuja liittyen tuohon vesistöhön. Niin. Otetaan kakkososa. Joo, tehdään näin. Kiitos. Ja 3. ja 4. Niin. Kiitos.